Vittu. Voit sä nyt vittu avaa se ove? Vittu. Verran mä nukun vielä vähän aikaa. Mikko, nyt vastas puhelimeen. No vittu. Tää on, se vittu sun levy alkaa. Niin vittu, mä oon vittu paskana. No vittu ei, kun sä rupeat räppää. Ei vittu, ei se oo. Ei vittu. On se välissä, et kuinka paljon jiipeä oikeesti sulla on. No räppätään sitten vittu. Noniin, laitetaan. Räppää hyvin. Joo joo. Tääl taas ja taas päämaas. Mut koko maan ja maailman takia tällä kertaa aion sanoa kaiken mikä päät painaa. Kun ennen sanoin vaan mitä se aiheuttaa. Varmaan samat asiat saa mut maahan ku kenet vaan. Mut harva kai toimii niin kuin kelaa. Meidän aivot ei riitä niin tarkkaa harkitsemaan. Ja usein tehdään vaan sitä mitä tuputetaan. Me liikutetaan maailmaa, aseet liikuttaa meitä. Raha liikuttaa aseita ja me taas seteleitä. Ei kukaan mielellään kai rahaa kaivoo heitä. Mut mieluummin sinne kun tappamaan siviileitä. Ja markkinointi toimii just niin kierrosti. Et kierron kautta Happy Meal Bushin tienesti. Ja jos kuiskaat Pepsi pulloa vienosti, sieltä kuuluu ratatassiksi Putin juo sitä mieluusti. Niin moni meistä on vanha valion pingviinin fani. Mut se on vaan valepuvussa oleva Nesquikin kani. Ja kaikkihan tietää, et Neste tappaa vauvoi. Niin kuin suomalaiskin hiihtää vai kilma sauvoi. Vertaispaineella on valtava valta meihin. Se heijastuu meistä päiväkoteihin ja valtateihin. Tuleviin kekkosiin, aaltoihin ja valtareihin. Lipan alta leikin näkeväni mitä tapahtuu. Vertaispaineella on valtava valta meihin. Se heijastuu meistä päiväkoteihin ja valtateihin. Tuleviin kekkosiin, aaltoihin ja valtareihin. Se on vaan niin, silloin niin valtava valta. Iloinen tausta saa sanat uuteen valoon. Samasta syystä Mäkki sijoittaa lasten taloon. Ne auttaa syöpäsairaita, voi kuinka jalo. Mut imagon takia sit ostetaan niin iso halo. Sit kaikki ahneus ei miltään enää tunnukaan. Tuu mun mukaan, katso miten tuntuu. Vaan ero on meis ja jenkeis, kun meidän pulkka on siellä alle keskipaino, vaikka ei ne tunnusta sitä itelle, niin kuin ei mekään. Et seurataan sokeena mainoksia, ettei täs ketään. Mulla on 20 pari kenki, mut nyt en osta enää. Enpä vittu vielä pari ennen kesää. Vittu sä oot tekokyvä. Aivan. 90% mun kamoista on made in Taiwan. Mut antakaa mun silti kertoa mitä kelaan. Et voi kelaa asioit, koetaan vaikuttaa sille näitä vaivan. Vertaispaineella on valtava valta meihin. Se heijastuu meistä päiväkoteihin ja valtateihin. Tuleviin kekkosiin, aaltoihin ja valtareihin. Lipan alta leikin näkeväni mitä tapahtuu. Vertaispaineella on valtava valta meihin. Se heijastuu meistä päiväkoteihin ja valtateihin. Tuleviin kekkosiin, aaltoihin ja valtareihin. Se on vaan niin, silloin niin valtava valta. Kaikista vahvimmin vertaispaine kohdistuu lapsiin. Jos ostat tiettyä vaippoi saat My Little Pony kassi. Silloin ei oo väliä et onks vanhemmil massi. Se on pakko vaan saada ja ihan vitu sassi. Se on epäeettistä markkinointi riistotuotteille. Ja jos sä tuet niitä niin osittain luot meille tilan jossa huolt meidän kestävästä kehityksestä ei jostain syystä vaan haluta tuoda esiin. Yhtiöt maksaa mitä vaan et näyttäis hyvältä. No esim Apple on saanut markkinat käyttäytymään tietyllä tavalla vaan siksi et sai 50 näyttäytymään iPodin kaa. Mut entä jos sen kaiken käyttäis hyvää? Markkinois eettisiä tuotteita ja niistä tulis muotiin. Koska 5/6 nuorasta ei halua liikuttaa muottiin. Johon starat on valettu vaan olla niin kuin ne suosikin. Vertaispaine on ja pysyy niin meidät luotiin. Vertaispaineella on valtava valta meihin. Se heijastuu meistä päiväkoteihin ja valtateihin. Tuleviin kekkosiin, aaltoihin ja valtareihin. Lipan alta leikin näkeväni mitä tapahtuu. Vertaispaineella on valtava valta meihin. Se heijastuu meistä päiväkoteihin ja valtateihin. Tuleviin kekkosiin, aaltoihin ja valtareihin. Se on vaan niin, silloin niin valtava valta. Vertaispaineella on valtava valta meihin. Se heijastuu meistä päiväkoteihin ja valtateihin. Tuleviin kekkosiin, aaltoihin ja valtareihin. Lipan alta leikin näkeväni